Morjesta vaan! Tänään kasattais Cruiseri-akkua, 60 voltin akkua, LiFePO 4 akkua. Eli tässä on 16 kennoa yhteensä. Saa nähdä mitä tässä tulee. Näistä lähtee 60 amperia jatkuvaa, mikä pitäisi olla ihan riittävästi. Täällä näkyy tää mallimerkintä. Eli tää on C40. Mä pistän tähän lisääkin speksejä näistä kennoista, jos haluatte nähdä. Ja tosiaan LiFePO 4. Ja 20 amperitunnin akku näistä tulee sitten. Ja nämä tuli tosiaan Varikorelta, nämä kennot. Ja mulla tulee näitä kyllä lisääkin vielä. Eli mä tein tässä jo tämmösen patenttisysteemin. Eli tämmöiset niinku kannet tai miten he nyt ottaa päädyt. Tulostin. Just mahtui mun tulostimeen tämä. Tää oli joku 52 senttiä. Mutta tästä jää 4 eikä 8 kennoa jää yhteensä pois tästä näin vielä tässä vaiheessa. Että laitetaan siihen vaan se 60 kennoa ja sitten laitetaan loput sitten myöhemmin. Eli nyt tulee vaan se 60 voltin akku. Ja myöhemmin tulee sitten 72 voltin. Mutta siitä sitten myöhemmin. Ja tämmönen BMS mulla on. Tää ei pitänyt tulla tähän käyttöön, mutta tää nyt tulee. Eikä täällä on. Tää on tämmönen JNFN ja Li-Ionille 13-21 sarjassa kennoa. Ja sitten LTOlle on 13-24. Tai LiFePO 4 sarjassa näitä kennoja. Eikä tää menee just hyvin. Eikä tää menee sille 24 kennon sarjalle. Mikä mulla on se 72 voltin akku tulee sitten olemaan. Ja myös tälle 16, eli molemmille. Tämän piti tulla mulle ihan eri käyttöön, ihan tonne varavirta-akkukäyttöön, mutta no, laitaan nyt tähän näin. Ja tää tosiaan saa 50 amperi. Eli tää on ihan liian järeä, kun näistä ei lähde kuin se 100 amperia piikkiä pihalle. Oli se 5 sekuntia vai mitä se oli se arvo. Mut joo, tai vaan 30 sekuntia, no kumminkin. Laitetaan tätä tästä nyt kasaamaan ja kytketään tämä sinne ja joo. Ja tää on myös näytöllinen vielä, että se on näyttökin samassa. En tiedä miten se toimii. Mut joo, lähdetään tästä nyt vaan kasailemaan. Tämä ilmeisesti on mun pohjapala. Keplöi tähän sitten periaatteessa. Näin vaan sitten. Tää on tietenkin oikein päinne, mutta niin ja kummin näistä kennoista on sitten plus ja kummin on miinus, niin pitää sekin tarkistaa. Koska joka kennohan tulee aina toistepäin, koska ne tulee sarjaan nuo. Ja näissä ei jännästi ole mitään merkintää näissä kennoissa, kumpi on plussa ja kumpi miinus. Tuossa olisi musta aika niinku tarpeellinen tieto. Mutta niin. No tämmöistä täällä välillä on, että. No joo, eli tämä ylempi on plussa varmaan näissä kaikissa sitten. 3,3 volttia näyttää olevan nämä kaikki. Lähestulkoon. Joo, ihan pientä heittoa on tuo, ei mitään merkkaa. Ja tosiaan, tää palanhoitokortti. Älä missään nimessä hommaa passiivista palanhoitokorttia, kun nykyään näitä aktiivisia saa huomattavasti halvemmalla. Nää ei tyhjää sitä akkua lähellekään niin nopeasti, ja kannattaa olla vähintään 1 ampeerin balansointi. Tää on justi 1 ampeeri balansoinnilla tämä. Joo, tuolla lukee Active Balancing 1000 milliampeeria. Eli joo, ei missään nimessä enää passiivista PMS. Sillä ei ole mitään, sitä ei hyödy mitään ja hajottaa vaan kennot loppujen lopuksi sitten, koska näillä kennoilla on kuitenkin aika kova tuo kuormitus. Mutta joo, me tiedetään nyt, että tää
tarrapuoli täällä, tai missä tuo QR-koodi, niin se on plussa. Joo, tehdään nyt niin eka, että mä vaan kasaan tän niin kuin suurin piirtein. Tänne näin kummiko. Tämä on samanlaista molemmista päästiin, sillä ei ole väliä. Ja mä pistän kaikesta näistä linkit tonne video alle. Descriptioniin, jos joku haluaa tämmöstä touhuta. Eikä näähän tulee joka toinen toistepäin, vaan näin aina. Sitten, ja se on tarrasta sen näköjään, sitä huomaa hyvin, että ne on oikein päin täällä. Joka toinen toistepäin aina. Yksinkertaista. Mä pistän näistä mun koteloistakin. Niin, ei meni ihan niin pitkä rauta kumminkaan. Pistän näistä koteloistakin ne linkit tuonne Kults 3D, jos joku tämmöstä haluaa toteuttaa, niin pääsee toteuttamaan. Täällä on QR-kortin näköiselle vielä. Aina varmasti oikein päin. On vähän näköjään moskaa näissä. Tai on tämmöistä seittiä tullut, mutta eihän tuo haittaa. No niin, tässä meillä olisi tämä meidän kennopaketti. Sitten meidän pitää yhdistää nämä vaan. Tämä nyt tulee sitten tänne. Noin. Tolla lailla. Sitten tänne tulee nippusiteet. Niin tässä on varmaan, kun mä käytin sitä grimmiä, niin se varmaan sitten on umpeen tuo reijä, mutta toista reikää tätä ei pistänyt kumminkaan. Mutta tää tulee jo 2 nippusteella vaan puristaan tää kasaan tää homma. Elikkä toiseen päähän tulee tähän pelkästään nippusteen pää ja toiselta puolta vetää läpi ja sitten kiristää, niin se on sillä selvä. Helppo tyyli tehdä. Ja mä oon tästä vaan tätä kasailemaan ja täällä on meidän niin se ulostulopää nyt tällä kertaa tuolla päässä. Mä näen tästä näitten nää kuuluu laittaa tästä mun kyhäelmästä. Mä en vielä pistä PMS:ää tänne, koska siinä on pitää tehdä johtohommia ja sun muita muutoksia. Niin saattaa rengasliittyä kaiken näköistä. Mä nyt teen tämmösen pikakasauksen tästä näin. Mulla on aika pieni toleranssi näillä. Mä otin tähän mahdollisimman lyhyen tästä paketista. Ja se on vähän tällainen onneton systeemi tämä tällä kertaa. Niin tuli noin vaan tämä puoli. Tämä on siis se yläpuoli sitten. Ja sen pitäisi mennä tuonne aika hyvin näin. Mä en kiristä näitä nyt vielä. Sitten mä heitän tämän paketin tänne toiselle puolelle. Ikään kuin otettu. Sitten mä kytkän täältä vaan samalla lailla. Otan tosta vaan mallia, kun me laitetaan tänne. Noin. Mä teen eka vaan tämmösen pikakasauksen, koska mä kytken tuo
PMS:n tänne vielä, niin mä viitin kiristää niitä kunnolla tässä vaiheessa. Noin, siinä meillä on tämmönen pikamallaus tehty. Hyvältä vaikuttaa ainakin nää äkkiseltä. Tämä on siis se pohjapuoli nyt vaan. Ja mä tein sillä lailla, että täällä pitäisi olla tilaa, että näistä mahtuu näistä raosta tulemaan ne balansointikaapelit sitten. Saa nähdä, että miten sitten menee, mutta toivottavasti ne onnistuu. Mutta seuraavaksi laitetaan tämä iskuun, tämä meidän balansointi, tai no PMS. Eli tänne me halutaan laittaa sitten rengasliittimiä. Hirveä kasa. Joo. Ei muuta kuin sitä seuraavaksi. No joo, ja sitten me oltaisikin jo johtotehtävissä. Eli mitä se johtoja täällä nyt on? Siinä on vissiin lämpötila. Parikin lämpötilaa vissiin. Pitää vähän tutkia, että miten nuo on. Mikäs tämä on? No ei mitään hajua. Pitää katsoa netistä. Sitten nämä on ilmeisesti niin. Nämä joo, eli nämä on siis nuo balansointi. Tai siis kennojen mittauskaapelit. Täällä on miinus ja tuolla plus ja mä veikkaan, että ne on tässä järjestyksessä näin. Ja nämä on ainakin tarpeeksi pitkät. Siis nämä kaapelit. Nämä on ihan törkeen mittaiset muut. No mutta se on parempi kuin on pitkät kuin että olisi liian lyhyet. Mutta joo, laitetaan näihin kaikkiin. Mutta tässä on 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Kaatoo. Tässä on 14, eli pitää nämä kaikki kytkeä. Ja sitten täältä sitten vielä lisää. Joo. Laita ihan vaan tämmöset surkeat rengasliittimet. Niin jaksa alkaa hipistelemään mitenkään. Näille pitäisi olla riittävästi tilaa täällä. Onko? Niin sitä mä en tiedä. Siis mä suunnittelin, että se menisi niin näin tänne ja tästä mahtuisi tulemaan sitten. Siellä pitäisi olla sen verran tilaa täällä. Mutta onko siellä niin? En uskalla sanoa 100 varmaksi. Mutta pitäisi olla. Mutta joo, nämä tulee vaan tänne. Puristetaan, mutta mä varmaan näille pienen muutoksen. Ja puran ja käännän ton niin Joo, mä teen näin. Koska ne on muuten niin väliä tästä liitoksesta. Ja nyt se on niinku timmi tämä liitos. Sitten mun tämmöset Bildema tähän käyttöön tarkoitu pihit, niin näitä tulee suoraan oikeaan kireyteen. Noin vaan. Siinä oli eka. Joo, ja sitten loput. Tässä meneekin hetki.
No niin, siinä olisi eka. Sitten vielä tähän toiseen pitää laittaa osa. Eli tässä meillä nyt on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13. Eli täällä on miinus nyt, sitten on 13. Selvä. Sitten otan täältä kytkee 14, 15 ja 16. Eli nuo. Sitten tästä viimeinen ja tää plussa. Eli tästä jää nyt nämä sitten ylimääräisiksi. Joo, eli nämä nyt jää ylimääräiseksi. Tällä kertaa. Mä nyt pistän tähän manuaalista kuvaa, miten tuo 16S kytketään. Mutta nämä on aika yksinkertaisia. Nämä hommat kummiskin. Ja lähdetään nämä sitten kytkettä seuraavaksi. Tähän pitäisi nyt näyttää jo ihan järkevääkin jännitettä. 52,72 volttia. Joo, 5272. Kyllä. Ja täällä meillä on plussa. On tuossa. Kyllä. Eli täällä meillä on miinus. Sinne ja tulee tämä eka kaapeli täällä. Eli tämä musta. Laitetaan se nyt tänne eka. Ja tosiaan nämä johon pitää olla kytkemättä tai nämä liittimet tässä vaiheessa. Sitten täältä tää kakkosjohto. Se tulee ekaan plussaan, eli se tulee tonne sitten. Sitten saadaan nämä täältä irti. Tää on aika kiinni tämä sovitus. On löysän tuntunut nämä ilokset täällä vielä. Ei kai se nyt niin just. Vaikka tämä tuli siis tänne tohon kohtaan. Tän ekaan. Tänne siis ekaan plussaan. Sitten täältä tulee seuraava. Se tulee tänne. Toisen kennon plussaa. Ja sitten seuraava tulee tänne. Ja näin edespäin. Eli aina täältä vaan irrotetaan. Eli käytännössä nämä tulee niinku jokaiseen näiden kennojen yhdistyspalaan. Ja seuraava meillä olisi sitten tuolta. Ja se tulee tänne. Siinä on sitä ekaa kytketty. Sitten vielä tää toinen.
kaikki loputkin tulee tänne plussaan sitten. Noin, nyt sitä on kaikki kytketty sinne oikein. Siinä on johtohommat tehtynä. Ja tämä kytketään tuonne miinuksen väliin tää PMS sitten. Ja niin kuin tää lukeekin P-C-. Se olisi niinku, se homma on seuraavana luvassa. Tässä kävikin näin, että loput kennot saavu. Eli no, rataankin suoraan sitten 7.2 tästä. 7.2 voltin. Mitä tää nyt turhaa 60 on siihen jättää, kun mulla nyt kennot täällä on, niin karataan sitten loppuun tämä. Ei ollut kyllä tarkoitus, mutta no, ei se haittaa. Ja tää siis edelleen on se 20 amperituntia. Tähän tulee vaan nyt näitä kennoja enemmän sarjaa, että sinne on ainut ero tässä. Eli käytännössä jos tässä on joku huono kenno, niin kapasiteetti menee sen mukaan sitten käytännössä. Niin se on sarjaan kytkennässä on se ongelma justiin se sitten. Että huonoin kenno sitten ratkaisee sen koko paketin toimivuuden. Mä en tosiaan näitä ole yhtään testannut vielä. Näitä kennoja, että onko nämä hyviä, mutta ainakin muilla nämä on ollut ihan toimivia. Niin. Ja sen takia mä laitan Lion semmosia batterikennoja, koska ne ei vaan kestä. Ne kestää vaan liian vähän aikaa kerta kaikkiaan. Tai ne ei kestä, niissä ei niitä syklejä vaan ei ole sillä lailla tarpeeksi. Mitä niin kuin mä haluaisin. Kun Lifepo 4, mitä nääkin on, nämä kestää ihan älyttömän kauan. Ja näitä ei periaatteessa saa niin kuin edes käytettyä mitenkään niin kuin tässä käytössä niin kuin loppuun. Siinä on melkoinen pötkä. Tän kun pistä suoraan, niin ei kyllä mahtuisi mihinkään vehkeeseen. Ja näin mä saan tän laitettua siihen mun laitteeseen näin päin, tai ainakin mun pitäisi saada. Sen näkee sitten. Sitten pihtaa balansointihommat. No, mutta on se hyvä puoli, että ei jää ylimääräisiä johtoja minnekään roikkumaan tuonne noin. Tai nehän olisi voinut ottaa suoraan tuolla liittimästä irti, tai niin mä olisin tehnytkin. Niin suoraan täältä vaan nypännyt irti ne. Jos olisi jäänyt niin pitkäksi aikaa käyttämättömäksi, niin ei niitä kannata täällä roikottaa niitä johtoja. Nyt tässä on vaan sitten vähän hommaa, että pitää noin kaikki johot irrottaa, mutta tämmöistä se elämä on. Tai sitten vaihtaisi tuonne liittimeen ne oikein. Joo, ja sitten näihin päätyihin vaan. Tuo on pohjapääty. Tää tökätä nämä vaan. Mulla ei vaan hirveästi täällä ole tilata noille balansointijohoille. Mä korjasin mun uuteen malliin ne. Tähän mä en vielä korjannut, niin tai no en huomaa tuota ongelmaa tästä niinku tuohon mun testiversioon vielä korjataan, niin tää on nyt vähän tämmönen sitten, mutta täällä on niinku suurin piirtein milli nyt tilaa näille balansointijohoille, mikä on aika niinku nafti.
Tai on varmaan 2 milliä, mutta no pitää saada justi oikeaan kohtaan nämä. Joo, se näyttäisi olevan oikein. Ja toinen puoli. Ja nämä on täällä aivan miten sattuu. Tuo mitä saa tonne väliin. Noin. Tämmöstä se on kun itse suunnittelee. Ne menee niinku Strömsyssä aina nämä. Sitten tämä tulee tähän näin päin. Joo. Mutta mun tietty näihin laittaa nuo kaapelit kiinni ja tähän tulee tämä kortti sitten väliin ja se tulee tähän miinukseen sitten. Miinuksen väliin. Joo, se olisi niinku siinä. Se paketti. Tommonen. Ja tää tulee sitten vaan ihan nippusiteillä. Mulla on 2 nippusidettä, mitkä tulee näihin sitten läpi vaan. Semmonen kiristyspatentti niille. Mut mun pitää tähän kytkeä seuraavaksi tämä näin. Mut mä teen sen sitten vasta myöhemmässä vaiheessa. Koska mun pitää katsoa miten ne johotukset menee täällä. Sitten siinä sähkövehkeessä, että saa ne järkevästi. Mut joo, jatketaan siellä. No niin. Nyt meidän pitäisi tämä kytkeä tänne. Tää PMS. Tää on kyllä aivan väärä tähän käyttöön, koska tarvii tulla tonne sisälle vähän isompaa akustoon, niin joo. Tää on se 150 ampeeri. Ja näistä lähtee niinku piikkiä näistä akusta, ne on 100 amperia tai jotakin. Niitä on aivan liian järeikä tähän käyttöön, mutta no, antaa ne olla. Joo, niin kytkitään tämä nyt, tai mä kytkin tänne jo ton miinuksen, eli nämä PMS sun muut tämmöiset tulee aina miinuspuolelle. No, minkä takia nämä tulee miinuspuolelle? No, sen takia, että täällä on aika paljon tämmöisiä, jos nämä olisi plussapuolella, niin täällä olisi aika paljon kaikkea tämmöistä riskaapelia kohtaa, mikä voisi oikosulkea johonkin sitten helpostikin. Mutta tämä on miinuspuolella, niin se yleensä on huomattavasti turvallisempi. Yleensä miinuspuolella. Niin se laitetaan sitten miinuspuolelle. Kyllähän se periaatteessa voisi pluspuolellekin laittaa. Mutta nämä yleensä on suunniteltu niin aina, että laitetaan miinuspuolelle. En mä tiedä, onko näitä suunniteltu edes, että laitetaan plussapuolelle ylipäätään. Mutta joo, mä suunnittelin, että tää laitettaisiin laitetaan tuo nyt tuohon päälle suurin piirtein, niin tämä tulisi tähän, sitten mä ruumaan sitten nekin tähän kiinni. Jotenkin tällä lailla. Ja tähän pluspuolelle siis ei kytkeä mitään, tää menee suoraan sitten sinne, mihinkä laittaakaan. Mutta joo, mutta puuttuu tästä yksi johto vielä. Tää on nyt vähän liian pitkä, mutta no mä teen tän tästä vielä. Eli on liittimiä. Täältähän ne löytyy. Eli mä käytän tällaisia kaapelikenkiä M6 10 4 mm. Tää mun kaapeli oli sitä 8 AVGtä. Eli tää on vähän vajaa 10 mm. 10 4 mm tämä kaapeli. Tämä on ollut ihan hyvä. Mä tän testasin, niin 120 amperia asti riittää. Ja tähän tulee nyt maksimissaan se 60 amperia, mitä mä oon edes ajatellut testata. Niin että, ja näistä kennoista lähtee niin jatkuvaa se 60 amperia justiin, niin tää on tuplasti tarpeeksi järeä.
Ei tule mitään ongelmaa sen kanssa. Mutta joo, mä näytän äkkiä tässä samalla, että miten mä teen näitä kaapeleita. Eikä tässä on kutistesukkaa, vaan mä laitan sinne eka palaset. Mä käyn ton koko pätkän tosta suoraan. Laitan tosta sinne palaset. Nää kannattaa muistaa aina ekana laittaa nää palat tonne, ettei niitä sitten unoha. Eli tykätään ne vaan tänne näin. Noin ja noin. Sitten täältä vähän otetaan. Me voidaan täältä katsoa tätä liittimestä, että miten paljon me halutaan sitä purkaa tuota kuorta tosta. Mä voin pistää tästä kaapelistakin linkiä, totta kai mä tostakin laitan nosta PMS:stä linkin, niin tämmösiä. Tollasia tosta noin. Voitaan laittaa on sopivasti tuota. Tää silikonikaapeli on kyllä ihan älyttömän kätevää. Voin tätä kyllä suositella näihin hommiin. Noin vaan. On tästä kyllä tykännyt ihan älyttömän paljon. Tää on niinku aivan tämmöstä aivan älyttömän joustavaa. Nämä ei ole ihan tämmöiset niinku optimaaliset nämä liittimet. Ehkä niinku huomaattekin, että tässä on tuo halkio. Mä luoin semmoisen, mistä tätä halkiota ei oo. Mutta niin. Aina ei voi voittaa, miten se meni. Kyllä näilläkin pärjää aivan. Eli tosta vaan noin. Sitten mä käytän tässä vääriä puristimia, kun mä löydän ne jostakin. No, eli mä käytän tämmöisiä vääriä puristimia tässä. Tässä pitäisi käyttää tämmöisiä, mutta mulla ei ole tämmöisiä tarpeeksi isoja. Koska tässä tosiaan on tuo halkio näissä. Tollanen noin, niin sen takia tästä pitäisi käyttää eri puristinta justiin, mutta tämä on ainut tarpeeksi järeä, mikä mulla on. Tämä on Piltemasta. Näitä nyt saa melkein mistä vaan. Ja tähän tosiaan, kun tää on vähän tehoton tämä puristin, niin mä pistän tähän kaksi kertaa puristan. Niin. Elikkä tuolta vaan. Siinä on nyt sitten eka. Ja tämä on tosi jäykkä puristaa. Saa kyllä käyttää voimaa. Noin. Ton näköinen. Se tuuli sitten vielä uudestaan. Vähän tuohon eri kohtaan vaan. Niin. Ettei tehdä ihan samaan kohtaan. Tuolta. Ja sama puristusoperaatio. Noin. Täysiä saa puristaa. Semmonen. Ja tämä on niinku täysin hyvä. Täysin hyvä liitos. Tuosta vaan vetään tuo kutistesukka tohon. Ja sitten se vaan vaikka kuumaimman puhaltimella tai jollakin. Sitten tehdään tää toinenkin tästä nyt. Toinenkin pää samaan syssyyn heti. Kannattaa tosiaan käyttää semmoista kutistesukkaa, missä on liimapinta. Niin kuin tästä kohta näettekin varmaan. Niin. Ja tarpeeksi lämmittää, niin tää näkyy tämmönen liimapinta sitten kohta. No niin, nyt tuo alkoi näkymään tuota liimapintaa. Tuo tarraa sitten oikein kunnolla kiinni.
että se ei niinku luista. Noin. Ja se olisi niin kuin siinä sitten tuo johto. Sitten me voitaisiin kytkeä tää PMS tonne. Joo, eli tämä tulee sitten tänne vaan kiinni. Ja sitten vaan kiristetään. Tässä on oikein kunnon nämä terminaalit. Näissä on niin järeet, on 150 ampeerin, niin sen takia nämä on niin järeet. Yleensä nämä on vähän leluloiset nämä terminaalit näissä. Tässä on kyllä kunnollinen. Noin. Joo. Sitten me voitaisiin niinku kytkeä loputkin johon tänne. Joo. Eli tämä tulee nyt sillä lailla jotenkin näin sitten tänne. Pitää vielä katsoa vielä tarkemmin, että miten se menee. Jotenkin noin. Sitten mä tästä ruuan kiinni vaan pikkuruuveilla. Ja sitten pitää katsoa nuo johotukset, eli muuta saa kaikki nämä hirveä määrä johtoja tänne kiinni. Eli muuta on nyt tästä jotenkin setviä, että miten mä saan kaikki jotenkin tänne toiselle puolelle. Kun mähän en voi tästä niitä laittaa tästä yli, koska tämä tulee niinku sitä pohjaa vasten sinne tai sitä kotelointia hommaa vasten tuonne cruiseriin. Mun on pakko kiertää ne joko tuolta tai sitten laittaa jotenkin läpi tosta. Pitää nyt katsoa miten mä ne laitan. Joo, eli no tästä puolesta tuli ihan varsin nätti. Ja toinen puoli on aivan järkyttävää. Mä otan sinne vähän teippiä. Ihan järkyttävät johot siellä. Joo. Niin ja tämähän tuli kiinni näillä nippusidepatenteilla. Eli mä vein nippusteen läpi tuolta. Sitten tuohon tuli pelkkä tuo nippusteen pää. Tähän päähän. Ja tuonne sama homma. Eikä tosi tämmöinen näppärä patentti. Tuli nyt vähän tavallaan hukkaa noista nippusiteistä, mutta no, tämä on ihan niin kuin hyvä ratkaisu tämä. Tuolla lailla. Eikä tuohon laitetaan tämmöiset reijät vaan ja missä nippuseen mahtuu ja mihin tuo pää mahtuu ja molemmin päin. Ja tässä on pelkkä tuo pää tällä päällä. Tästä niin kuin. Mä tuosta poikkasin sen ylimääräisen poikki. Sitten vaan nämä täältä. Nämä ylimääräiset pois. Niin. Kyllä on surkeet pihti. No. Täällä piti vähän patentoida, kun se oli jostain syystä mennyt umpeen tuo reikä tosta noin. Mä porahin siihen vähän reikää vaan. Tuli ihan hyvä. Mut joo, se olisi nyt siinä sitten tämä niinku ihan käyttökunnossa. Askarellaan tämä seuraavaksi sinne meidän cruiseriin ja katsotaan mitä tää vaikuttaa. Joo, se olisi siellä. Se meni tonne aika helposti, mutta ei tonne niinku ylimääräistä tilaa niinku juurikaan jäänyt. Ja nämä kaikki pitää saada tonne vielä sullottua, niin on siinä vähän operaatiota. Far driveri on tuolla ja se mahtuu sinne ihan hyvin ja nääkin kyllä sinne menee ja tää nyt menee sitten tohon väliin. Mä ruuvasin sen vaan tosta irti, kun mä katsoin vähän tuon johotuksia ja siellä on aika timmi tuo väliin, niin vähän tulee tänne jälkeen, mutta ei se haittaa. Joo, kyllähän sinne upposi aivan. No, meidän pitää tehdä nyt muutoksia sinne far driveriin.
sillä wordless controlsilla pitää tehdä muutoksia, eli meidän pitää vaihtaa 60 volttia 72 volttia, sitten tehdä se autolearn pitää tehdä, ja no se sitten on siinä mitä pitääkään, niin ei jätä muuta. Sitten tänne pitää muuttaa vähän jotain asetuksia varmaan tälle PMS:lle. No niin, katsotaan tuo wordless controls tästä nyt ekana. Joo, niin tää näkyy tää mun PMSkin nyt näköjään täällä samassa. Mielenkiintoista. Mitäs tää näyttää? Ihan hyvältähän tämä näyttää. Mitähän nuo tarkoittaa? Ei mitään haju. Joo, pitää katsoa noita asetuksia kans täältä. Mennään tänne var driveriin. Niin. Eli on virra päällä täällä. Your smart balance car Bluetooth start. Noin, nyt se voisi ehkä mennäkin sinne. Smart balance car Bluetooth connection successful. Kiitos tiedosta. Eli meidän pitää tänne vaihtaa se 60 volttia 78 voltiksi. No niin, löytyyhän se täältä, eikä se oli tämä täällä hardware täällä hommassa. Laitetaan tonne tuo 72. Nyt se vasta meni. Piti painaa monta kertaa. Nyt se toimii, 72. Joo. Sitten meidän pitää tehdä tuo calibration, niin sitten tätä laittaa tuo. Tänne mä laitoin nuo rengaskoot, mutta tänne ihan oikein. Ja sun muuta. Ja tonne mä tuon akunkin vaihoin. Eli tällä pitäisi päästä nyt 41 kilometriä suurin piirtein. Nähtävästi. Ja tuolta vaan tuo start learn. No joo, kokeillaan nyt toimiiko tämä. Toimii. Yes, toimii. Yes, ei mitään. Eli tuo nyt toimii. On kaikilla nyt kunnossa. Yes. Ja ei tehnyt mitään ihmeellistä. Eli sitten mä otan tuota vaan flash save. Joo. Ja sitten seuraava homma. Pitää laittaa vähän säätää noita tuon tämän PMS-asetuksia. Eli tää nyt pitäisi kaikki olla ihan kunnossa. Mennään tänne JNFN PMS:ään. Ja mä tänne itse asiassa vaihdoinkin jo yhden asetuksen. Eli minkä tänne nyt haluaa vaihtaa. Ja tuolla wordlessillä tätä ei ainakaan pystynyt tekemään, niin tää näkyy nämä samat jännitteet. Hyvin on balanssissa kennot nähtävästi. Otan tätä settingejä. Joo, eli tänne me halutaan laittaa tuo balanssi. Laittaa tuo balance control start voltage, mikä on tässä tuo. Mä tänne vaihoin tuon 2.8 jo. Eli tämän kannattaa pistää käytännössä ihan minimijännitteeseen, mihinkä nuo kennot menee, eli 2,5 volttia. Esimerkiksi vaikka näin. Niin ja tuolta vaan seiviä. Niin että se balansoi koko ajan, koska tämä on aktiivinen balansointikortti. Tai tuo
tai tuo PMS on aktiivinen, siinä on aktiivinen balansointi, eli se ei kuluta sitä akkua niin kuin yhtään ylimääräistä, vaikka siellä on koko ajan balansointi käynnissä. Eli mun mielestä se on järkevää pitää balansointi koko ajan sillä päällä. Ja se justiin sitä range-ahdistusta vähän pienentää, kun tietää, että siinä pääsee oikeasti sinne aika niin kuin pieneen kennonjännitteeseen kiinni, koska sehän on ihan fakta, että joku noista kennoista, mitkä täällä on, niistä joku kenno antautuu ennemmin kuin muut. Eli se putoaa jännite, niin kuin on aktiivinen balansointi koko ajan käynnissä, niin se ongelma tulee huomattavasti myöhemmin vasta. Eli tuon kansi tuonne vaihtaa ainakin, ja mikähän tuo Balance Current 8N, mitähän se tarkoittaa? Ei mitään hajua. Mutta joo, tuonne kannattaa ainakin vaihtaa. Mihinkä nyt vaikka 3 volttia se voi laittaa tai mihinkä ikinä haluaakaan. Mutta mä haluan, että se on koko ajan se balansointi käynnissä tuolla. Se tuo sitä rangea kummasti lisää. Varsinkin jos ajelee pienellä teholla, niin kuin matka-ajoa. Täällä on 24 kennoa sarjassa kapasti. Mä vaihoin tuohon, se oli 50 amperituntia, niin mä vaihoin tuohon 20. No, mitäs muuta täällä nyt on ihmeellistä? Ja tänne voi laittaa näitä kaikkia undervoltage protectionia ja mitä nyt ikinä tahtookaan tänne laittaa. No, täällä on kaiken näköistä. Mut joo, ei mua nyt mikään muu noista kiinnostanut kuin tuo vaan, että saadaan se balansointi aina käyntiin tuonne. Että saadaan sitä rangea tonne vähän lisää. Muutenhan nuo voi olla ihan vakioarvoilla. Toki me voitaisiin rajoittaa tältä ulos tulevaa tehoa ja kaikkea, kun tämähän saa 50 ampeerin tuo PMS, niin se on aivan liian raju. 100 ampeeria on aivan liikaa jo. Sen sinne voisi kyllä laittaa Discharge Overcurrent Protection. Tuohon voi laittaa vaikka 100. Eikä tuon kai pitäisi koskaan mennä niin noin ylös. Tuon noin. Mutta joo, lähdetään noille nyt liikkeelle ja katsotaan että miten tämä pelittää. Niin ja ton PMS mukanahan tuli myös tämä näyttö. En tiedä hyötyykö tästä mitään, mutta mä tohon sen ruuvasin kiinni. Niin. Tää on Bluetoothilla. Eli ei tarvitse vetää kuin virrat vaan tolle noin, niin se toimii heti. Katsotaan, näyttääkö tuo mitään, kun me laitetaan tää lataukseen. Pitää nuo vielä vähän siistiä. Vetään mulla on tää 20 amperin laturi. Tällainen aika raju. Tuo on aivan liian raju kyllä. Ja näillähän kennoilla oli suosituslataus niin 10 ampeeria, mutta eipä sillä ole mitään väliä, kun vaan seuraa lämpötilaa. Ja tonne varmaan saa laajettuakin niitä asetuksia tuolle PMSlle. Että saa rajoitettua lataustehoa ja sun muuta. Yleensä noiskuja semmoista on. Mutta nyt se pitäisi olla siellä kytkettynä. Aika jotain ainakin tekee. Käydään katsomaan mitä tää näyttää. Joo, 15 ampeeria lataa. Ja jännite nousee. Ihan näppärä olon. No niin, oltaisiin testivalmiudessa. Laturi on täällä. Mä pistän siitäkin linkin vaikka. Ja tosta PMS:stä ja noista kennoista ja sun muusta. Tuonne video alle descriptioni, jos haluat tommosia ostaa. Tänne tuli tosiaan peili. Pölläsin peilin tuosta. Sitten latauspistoke tuli tonne. Tää oli valmis reikä. Tuolla noin. Niin tökkäsin tonne vaan
Ei ole ruuattu vielä mitenkään kiinni, mutta sinne meni hyvin ja mä en voi tuolta kylästä ottaa se latauspistokkeen pois. Taisi tällä puolella olla, kun se ei mahtunut enää, kun tossahan se oli. Ei mahtunut enää, kun oli niin iso tuo akku. Sinne niin se. No tossahan se on paljon parempi tossa kohtaa. Ja tosiaan tuli vähän antituuninkia. Ei tämmöisellä uskalla ajaa ilman peiliä. On jotenkin pelottavaa ajaa ilman peiliä muutenkin. Ja tähän tuli tosiaan tämä mittari nyt. Kun tällähän nyt ei tee mitään tuolla mittarilla enää. Tuo on pelkästään, tai mittaristolla. Se on pelkästään nyt tämän etuvalon takia mulla tässä. Mä tilaan tähän jonkun muun tai jotain ja heitän tuonne jonnekin. Ja tosiaan tästä jää kaikki nämä alkuperäiset osat, mitä tästä nyt jää. Mitä tuolla nyt näkyy, nämä on kaikki myynnissä. Jos joku haluaa. Tää on tää mittaristo ja kaikki, niin mä myyn nämä kaikki pois. Ja jos on kiinnostusta, niin voi laittaa viestiä. No katsotaan, tekeekö tää mitään. Kulkee jo ihan eri lailla. Laitetaan vielä vähän tää tehoa lisää. Niin. Ja sitten 30 ampeerilla. Taas jonkun verran paremman tuntunen. Kulki ainakin selkeästi paremmin, mutta kiihtyvyyteen tuskin oli vaikutusta hirveästi. Sitten alamäkitesti. Reissusta selvitty. Vähän oli ongelmia. Noin 10 kilsaa mä ajoin ja akkua kuluu aika lailla tasan 1/3. Eli tällä mun ajotyillä tällä pääsis noin 30 kilometriä. Mielenkiintoista. Tuona me nähdään jännitteitä. Haaja, eli tuo on ylikennojännite. Tässä on matalin kennojännite. Tuossa on keskiarvo. Ja tuolla on akku lämpötila 30. No ei lämpeni juuri mitään. Ja mikä? Sitä meni hiiri. Mitä? Hiirulainen. Hiirulainen tuli seuraksi.
Joo, tässä on tosiaan oli semmoinen ongelma, että tämä niinku pätki, jos ylämäkeen laittoi kaasupohjaan, niin tämä pätkäsi tehot. Tää sitä selvittää, mutta se on eri päivä murhe se. No joo, tää kulki varsin mallikkaasti. Se 12 kilometriä tunnissa oli tosi lähellä, minkä mä aikaisemminkin on todennut, että se on aika lailla 1 voltti on noin 1 kilometriä tunnissa huippunopeutta. Tosi lähelle se niin. Ja se vähän vaikutti, kun nostettiin se 25 amperia 30 amperia, mutta sittenhän meillä meni teho jo yli 2000 wattiin. Joo, ihan mielenkiintoinen testi. Ja ei ollut ihan niin hyvä hinta-nopeussuhde, mitä oli moottoriohjaimen vaiholla. Eli se oli vähän niin kuin parempi päivitys siinä mielessä. Eli tuohan maksoi tuo akku ja PMS noin 250 € yhteensä, että se on vähän oli hintava jo. Ja tuolla nyt pääsee tuolla akulla varmaan normiajoa semmoisen jonkun 40-50 kilometriä, että ihan mukavastikin. Mut joo, en tiedä. Toinen lisää nyt voisi lyödä tehoa, mutta paljon tuo moottori kestää, ei mitään hajua, voisi ne uskaltaisi laittaa. Se oli taas aika kuumana kävi tuo moottori jo, että aika lailla rajoilla voi olla, että mitä sinne voi laittaakaan. Eli se, mikä oli se 2100 wattia vai mikä se nyt oli nyt se meidän suurin piirtein se teho, niin se alkaa olla aika lailla siinä jo, että 3 tonnia voi olla ihan maksimi, minkä tonne voi laittaa. Sillä nyt saa vähän lisää huippunopeutta, mutta tuo moottorihan tonne joutuisi vaihtaa, koska siellä on se käämitys. Se on vähän niin kuin pielessä huippunopeuden kannalta. Että jos sinne vaihtaisi vähän niin kuin vaikka mopon takamoottori, se kulkisi jo ihan eri vauhteja. Niin, mutta mitäs budjettiviritystä tänne sitten seuraavaksi? Ei tällä oikein voi tehdä pienellä budjetilla enää niin kuin mitään. Että se on se moottorin vaihto, olisi sitten se seuraava melkein mitä kannattaisi tehdä, mutta se maksaa sitten jo aika paljon, semmoinen kunnollinen. Mutta jos tulee jotain mieleen, niin pistäkää ehdotuksia vaikka kommentteihin, niin katsotaan mitä tälle keksitään, mutta mulla on itsellä nyt kyllä ideat aika vähissä jo tälle. Ihan hyvä peli tää niin kuin mun mielestä on, että nyt tää kulkee sellaista mopovauhtia ja pääsee jonkun verran kuitenkin ajamaankin, niin ihan hyvää peliaikaa olla. Ja aika turvallisen oloinenkin vielä noissa nopeuksissa. Mutta joo, eipä tällä kertaa enempää. Morjens!